Moi! Hello ihmiset, mä oon Elina ja tässä tulee mun mitä mä syön päivässä video. Yes, eli nyt on maanantai, viikko on just alkanut ja vähän väsyttää, mutta kiva taas, että arki jatkuu. Nyt kello on siis vähän yli 7 ja on aamupalan aika. Ja muuten tähän alkuun, siis tää on vaan niinku mitä mä syön tänään. En syö tälleen joka päivä. Siis mä en edes tiedä, mitä mä aion syödä tänään. Mä syön vähän silleen improna. En mä tiedä, mutta joo, tää on siis mitä mä syön tänään. Joten, let's go! Katsotaan, mitä mä nyt syisin. Meidän jääkaappi on hieman sotkunen. Sitten voi se kesä vähän siivota. Meillä on kananmunia. Otetaan sitten tämmönen. Tarvitaan tähän 2 kättä, niin nähdään kohta. Mulla on nyt pitkät akryylikynnet ekaa kertaa niin kuin pitkästä aikaa, niin en osaa vielä ihan operoida näillä, mutta ei se mitään. Mä päätin, että mä nyt teen kananmuna-avokaado-leipää, nam, joten nyt ne pilkotan avokaado sillä aikaa, kun leipä on pahtimessa ja kananmuna paistuu. Tää on niin hyvä. Siis mä oon aina ennen tehnyt vaaleilla leivällä, niinku avokaadokananmuna toastia, leipää. Mutta oikeesti ruisleipä. Game changer, oikeesti kokeilkaa, tää on niin hyvä. Tulin siis salille ja kello on vähän vaille 8. Sitten mennään tekemään jalkatreeniä. Mun äiti siis kuskaa mut ja mun pikkusisko Sofian kouluun. Ja siis mun pikkusiskolla alkaa 8:00, niin kuin melkein joka päivä. Niin sitten mun äiti joutuis mennä silleen edestakas, koska mulla alkaa 9:30. Niin sit se on vaan helpompaa, että jos mä tuun samalla kyydillä ja sitten menen niinku salille aamulla iltapäivän sijasta. Ja sit mulla on vapaa iltapäivä niinku ennen tanssia, joten kaikki menee hyvin. Nyt treeni on valmis. Yeah. Mä tein siis jalkatreenin. Vähän vatsoja, hiukset on ja missä sattuu. Jalkatreenin, vähän vatsoja ja sitten pelkkelin tai vähän tanssijuttui. Joo. Muuten siis yksi äijä oli niinku jalkapressis yli niinku tunnin. Ja se on edelleenkin siinä. Et niinku, mä en päästä ketään jalkapressiin. Mut oikeesti mua ei saittaa, koska se veti siitä 200 kiloa. Ja sit se niinku, se oli tekemässä noin PR-juttuun. Niin annetaan se vaan tietysti rauhassa. Hyvä puoli, että mä sain testata nytte. Squattia, joka ei ole mun vahvuus, mutta nyt ainakin tiedetään se. Joo. Yes, kynnet kesti. Ja sitten mennään kouluun. Oikeesti tää on tyyli kohti joku My Day-video, mutta mä updateaan tän videon siihen, että niinku mitä mä syön päivässä plus mun urheilut. Ja sitten mä voin tehdä tästä enemmän tämmösen My Day-tipsen.
loppu ja Astreen mama tuli hakemaan mua. Hello. Ja siis koulussa mä en pystynyt kauheasti kuvaamaan niinku ruokailas just, koska niinku koulu. Mutta mä siis... Näistä tuli musiikki. Hello. Eli mä siis koulussa söin just salaattia, perunaa ja lihamuraketta. Siis se näytti vähän kyseenalaiselta, mutta se oli oikeasti ihan hyvää. Tää olisi mielellään popsikonna sen koko homma. Mutta joo, oli ihan jees. Ja sit seuraavaksi on kotia. Ja joo. Mä otan mulle yhden tämmösen popsittavaksi, mutta mun pitää vielä päättää, mikä näistä näyttää parhaalta. Nam, mä just äsken siis söin turkkilaisjogurttia, mustikoita ja mysliä. Ja oikeesti se Rainbown vadelma jogurtti mysli, mustikat ja niinku turkkilainen jogurtti. Ihan niinku ultimate combo, se on niin hyvää. Mutta mitä mä olin sanomassa? Niin, nytten mä teen vähän kouluhommia ja sitten vaan olen, jos mulla jää aikaa ennen tanssia, ja sitten mä syön päivällistä ja sitten mennään kotiin tanssiin. Mä oon saanut vähän kouluhommia tehtyä ja mä oon kanssa chillannut. Mä itseasiassa en oo saanut niin paljon kouluhommia tehtyä, mä oon enimmäkseen vaattanut rennosti, mutta ei mulla ole sinänsä mikään kiire. Mä saan ne nyt kyllä kumminkin valmiiksi ennen kuin mä joudun menemään tanssiin. Siis en joudu, jos mä rakastan tanssia, mutta ennen kuin mä menen tanssiin. Mut joo, sitten syödään päivällistä. Jees. Mä oikeesti rakastan bataattia, niin nytten hän on pääosassa nytten dinnerille. Eli bataattia, kanaa ja sitten mietin, että haluanko mä kurkkuu vai avokadoa. Toisaalta haluan ehkä kurkkuu, kun mä söin avokadoa aamulla. Joo. Eli mä teen tän bataatin uunissa. Sitten mä syön sen kanan, mä lämmitän sen pannulla, sen minkä mä ostin kaupasta, minkä te näitte just. Ja sitten mä leikkaan kurkkuu. Oikeesti sori kaikille, kun mä en käytä mitään leikkuulautaa tai mitään. Siis niinku, mä en vaan jaksa sit tiskata sitä. Niin, nytten tehdään tällä tavalla. Missäs meidän peitset? Tähän ihan perusveitset. Tää on niin iso, ei tän pitäis mennä mitenkään huonosti. No, come on. Yeah. Sehän saatiin ihan kivasti auki. Eli sitten uuniin. Ja siis kaikille, joo, mä pesin ton. En vaan näyttänyt sitä, koska mä en saanut mun puhelin mitenkään silleen pysymään, että se olisi kastunut kokonaan. Niin älkää huoliko, pesin kun bataatin. Peskää teki teidän juurekset. Sitten mä laitan tähän päälle kaneliin. Ja siis oikeesti meillä on ollut tää kaneli niin monta vuotta, siis tää vaan ei lopu. Siis siellä on vielä niinku yli puolet jäljellä. Ja niinku herranen aika. Joo. Siis tätä mä en uskalla kyllä tehdä yhdellä kädellä. Ettei sit kiloton. Joo. Mä tein ehkä mieluummin tälleen, koska mulla on semmoinen fiilis, että tästä niinku kohti tippuu ihan sikana tätä tohon. Niin. Tää on niinku, nyt niinku play it safe. Sit ei tapahdu mitään vahinkoja. No. Oikeesti kaneli bataatissa, niinku oikeesti uunibataatti on yli yks mun lempiruuista. Siis se on niin hyvää. Miten? Täältä näyttää mun illallinen ja oikeesti nam. Mulla on tässä siis yks bataatti, kanan, koipi ja sitten kurkku. Tietysti nam. Nam, oikeesti bataatti, jos on kaneli 10/10.
kyllä. Nyt me ollaan menossa kohti tanssituntia. Sof on menossa sulkikseen. Tai pesäpalloon. Sulkikseen. Kyllä Sof on menossa sulkapallotreeneihin. Äiti on meidän taksikuskina. Mä teen sillä aikaa mun työkoulutuspresentaatiota. Ja mä menen siis tosiaan tanssitunnille. Mulla on tänään jats. Ja niille, jotka ei tiedä mitä jatsa, niin se on semmoista, siinä käytetään niinku tosi paljon esimerkiksi käsiä. Sit siinä on niinku semmosia... Onko siis niinku, jazz hands? Ei, se ei ole niinku traditional jats, vaan se on niinku, se on, siinä on niinku paljon silleen käsijuttuja, ja sitten siinä on niinku jalanheittoa, ja sit siinä on niinku... Mut meidän tunti koostuu siis siitä, että meillä on niinku alkulämpö, joka on about 20 minuuttia sanoin. Sitten tehdään niinku nurkasta nurkkaa kaikki tekniikkajuttuja. Sitten tehdään sarjaa. Ja joo. Sitten mennään sinne ja se kestää siis 75 minuuttia. Jees, nyt mä tulin siis kotiin tanssista ja Astro juo. Ja siis oli niinku rankkaa, mutta tosi kivaa. Ja nyt on iltapalan aika. Täältä näyttää mun upea luomus. Täällä alla on juustoa, se ei vaan näin. Eli mulla on juusto, kurkkuleipää ja mandariini. Ei kun tää on siis klementtiini. Klementtiinit on parempi kuin mandariinit. Eli joo. Mums mums. Haluisit sä syödä mun kaikki ruuat? Muu? Sori, sä söit jo. Sä söit just äsken. Oikeesti täällä on aina nälkä. Se just söi kirjaimellisesti. Mhm. Mhm. Jees, mä ihan kohta menen nukkumaan. Mutta tässä oli nyt tämän päivät nyt syömiset ja urheilut. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Tää oli vähän erilainen, en oo ennen tehnyt tämmöstä. Mä oon tehnyt mitä syönpäivässä, mä teidät tehnyt tämmöstä syönpäivässä plus urheilut. Niin oli kiva nyt testaa tämmöstä uutta. Mutta joo, kiitos paljon kun katsoit videon. Peukuta tää video, tilaa mun kanava, seuraa mun instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!